Joo, morjesta vaan kaikille, se on Timage täällä ja tervetuloa takaisin seuraamaan Jack 3 läpipelotun lähtekäynti osa 8 ja viime jaksossa tosiaan me mentiin käymään täällä, käytiin temppelissä ja me saatiin 2 uutta valo Jackin voimaa. Eka me saatiin semmoinen, mitä me pystyy jäädyttämään aikaa tai hidastamaan sitä aikaa joksikin aikaa, aika ironista. Ja sitten me saatiin myös semmoinen valovoima, että me saa sitten käyttöön niin kilpi, että se suojaa meitä sitten vahingolta sitten, kun meillä on aina valotsek, niin me pystytään sitten, kun ollaan valotsek, niin painetaan ympyrän näppäitä, niin me saadaan sitten kilpi päälle, että me ei käy damagea siitä. Mä en ole varmaan ikinä käyttössä silleen kunnolla sitä kilpeä. Että voisi ihan muuten vaan testata, että miten se toimii silleen kunnolla sitten toiminnassa. Mutta nytten meidän pitää kuljettaa tämmönen jättimäärä lasti vähän bommeja tolle, oliko se yhdelle ovelle, että me päästään eteenpäin. Ja tää on kisaa aikaa vastaan. Äkkiä. Koko ajan. Noin. Ei, varovasti nytte. Pitää olla kiire tässä vähän. Aha, katsotaan, täältäkin on nämä. Nämä on jo laukaistu. Sitten käytetään meidän vanhan ystävää jetboardia. Vanha luotettava. Ei, hui, meinasin mennä ohi. Yli tosta. Saa aina lisää aikaa, kun me saan tommonen. Saan vähän näitä raiteita vähän tuonne vaunulle. Hetkonen. Joku täältä, joo. Ei. Nyt, se oli lähellä. Siellä menee matelia. Hop, kaikki vaan. Tätä asetta me tarvitaan vielä. Siellä leijuu pimeä eko, mutta me ei tarvita. We don't need it. Yes. Paljonko näitä tulee oikein? Lentäviä mantoja vai mitä näin? Au, enkö mä pääse tosta? Mä luulen, että mä pyytän ajoittaa jotenkin tuo, että pääsee tosta, mutta ei näköjään. Ja suoraan noin. Onneksi tässä on tää kimpoileva juttu, niin ei tarvi itse osata edes ampua, koska nää kimpoilee vastusta ei kumminkin. Joka on ihan jees. Me kohdataan myös tässä jaksossa meidän ensimmäinen bossimme. Ei ihan, come on. Eihän se olla alusta. Okay. Se alkaa ihan alusta. Pitikin mua alkaa sooloilla. No, mä varmaan leikkaan tästä tai jotta en mä tiiä. Katotaan sitten. Leikkaan tai en leikkaa. You will see. Katotaan sitten, kun mä julkaisin tän videon. Että onko mä leikannut tämä. Okei, nyt mä tiedän, että mä en ala sooloilemaan tuossa kohtaa niinku. Tai missään tässä kohta. Hop. Meinas osuakin vielä. Noi. Miks mä saan helttiä? Mä tarvin helttiä. Oota. Kärsivällisyyttä. Meillä aikaa riittää. Aha, katohan mä osun vielä johonkin, koska me saatiin lisää aikaa vielä. Nää niinku vaan ilmestyy. Onko näin joku näkymättömyysvoima näillä otuksilla? Me yritetään palata kaupunkiin, koska kaupunki tarvitsee sankarin. Kaksikin jopa. Kaksi sankaria, jotka pelastuvat. Haven City. City, Haven City. No niin, tässä kohtaa. Pitää olla hyvin kärsivällinen. Siitä mukavasti lisää aikaa meille. Ottakaa siitä kaikki tulitusta joka puolella. Yes. Ja noin me saatiin ovi auki, että me päästään eteenpäin. Palms on a trail. Train. Palms on a train. Ajetta oikein bommeja junassa.
Piu piu piu. Hei, menkää muualle oikeesti. Mua arvistaa nuo lentää totukset. Noniin, me kohdataan nyt meidän ensimmäinen virallinen bossi tässä. Ja se on yksi hyvin tuttu bossi. Voin sen sanoa. Sillä en halua spoilata tästä, jos joku ei oo kattonut Jack 3 tai mitään. Vanha kunnon taisteluareena, muistan tämän hyvin. The monks told me you were coming through the precursor subrails. Interesting, aren't they? The precursors used them to build the world countless eons ago. The rail system leads deep into the planet, where it's said the ancient ones wait to bestow unimaginable powers upon the worthy. I will save the world with that power, just as Mar did. Yeah, you've done a great job so far, letting the metalheads destroy the palace. Oh, you couldn't be more mistaken, dear boy. We're on a time clock, Jack. That light in the sky, do you know what it is? Our nightmare has found us and the end is coming. I needed quick access to the catacombs below, so I attacked the palace myself. It will be our little secret. Well, you're full of surprises. And you're full of dark eco! You and your rat are an abomination! But I will rid the planet of this scourge soon enough. Pure light will rule the universe, and I will be the bright light that shines to every corner of the world and destroys all shadows! Excuse me, Count Vulgar. It's Vega! Yeah, whatever. Isn't it kind of nice just to curl up in the shade sometimes? Just chilling it, watching the hot babes prance around in their skimpy little bikinis, you know, just how they jiggle. I get that special tingling feeling in my tail. Enough! We will stop the cleansing of the world with your demise. Behold, I now command the very power of the Ancient One! And this time, the precursors will not have mercy on you. No niin, kuten sanoin. Hyvin tuttu bossi. Jack and Daxter, The Precursor Legacyssa viimeinen bossi. Saman tyylinen, mutta tää osaa vähän parempia liikkeitä. Tää on kunnon ninja. Ninja botti. Antaa tulla vaan. Onneksi saa ottaa ammukset. Mulla on täydet tossa sinissä, niin me ei tarvita sitä. Noniin. Nyt nopee. Jes, hyvä. Kunnon laasermiekka. Onko tämä joku Star Wars? Hei, oi. Meidän pitää puuttaa tuommoista 3 tuommoista räjähdet lastia sen päälle, niin sitten me voitetaan tämä. Taas tekee nuo platformit meille. No sori. Ai, come on. Vähän tää vaikee saa niinku selvää, että mistä kohti tää on. Joo, mä kuolen tälle. En saa selvää oikeesti, kun tää on vähän kamera huono kohta. Ei. Äkki! Ei, voi että! Mutta tää on vaikee kääntyä tossa, kun mä tuun tippumaan heti tossa. Nyt pitää olla varovainen, ettei se osu meihin. Noin. Wow, sehän meni läheltä tuo palomikka. One.
Ai, voi että. Pystyn näköjään. Ei! Oh, come on, se tietää, minne mä hyppään. Eiköhän uusi viimeis. Mä ainakin on haastattanut. Niin ammuppa niitä otuksia. Eikö ne aloita Dark Makers sieltä mitään? We need to do something with those minecarts. Noin. Sillä, että no niin, milloin minä löysin? Se ei pysty tuhoamaan noita laatikoita, että tästä on miekka. Onpa huono miekka. Sinne. Minähän annan näitte tehdä muuhun yhtään, että mä oon kenottu pikkusen. Kolmas pylväs on tässä, eli sille pystyy hyppäämään vielä. Voi että kun tuo oikeesti ampuu koko ajan. Vaikka se on sen tarkoitus. Yes. Number two. Viimeinen lähtee nyt. Wow. Oh. Nyt on tuplavalomiekat. Ei, se ei tehnyt tuplan py... Ottakaa siitä. Noniin. Kolmas on tässä. Please, jos tää onnistus oikeesti. Yes, nyt! Boom. Topside and see what kind of trouble we can get into. No niin, me saatiin tähän level 2 nyt ja tähänkin. Tää on nyt tämmönen... Oho, voi väärä. Me saatiin tämmönen joku... Nyt tää on tämmönen sähköase tämä. Ja me voitettiin meidän ensimmäinen bossikin. Paljonko se ajasti näyttää? 16 minuuttia vielä. Mutta tästä me pitäis päästä kaupunkiin nyt takas Haven Cityin. Kyllä. Katohan Seimosin kuva siellä. No näis. Joo, kaupunki vähän muuttunut viime näkemältä. Täällä medalheteja joka puolella. Ennenhän täällä oli noita Crimson sotilaita, mutta nyt täällä on medalheteja, kun ne pääsi valtaan. Ja kaikki on tuon Viikerin syytä, että ne kaikki medalhetit täällä, koska se Beaker tuhosi ton palatsi. Ei tuolla näkyy orbi oleva, otetaan se. Häbingo! Eipä sit taistella näitä pikkusia vastaan. Ah, noin. Siellähän se on, Seima Shakira. This place looks as bad as my old bedroom back home. Jack! Over here! Samos! Kira! Ah, Samos! Still as green as the stuff between my toes. See, Kira? I knew I could feel Jack's energy. My boy, it's good to see you again. Those passageways below the palace.
They must be terribly important. The Metalheads and KG robots are advancing toward them, and we can't hold out forever. So, the city needs me again, huh? What else is new? Beeger has turned down the force fields here. Beeger's the one who attacked the palace. He said he was looking for something below. Something in the catacombs. Well, you're just going to have to find whatever it is before he does. But first, you'll need to find another way into this section of the city. Take the sewers into the port, then find a way north to reach us. And Jack? We're sorry for what happened. We should have stopped Vigor. I'll stop him myself. Okei, meidän pitää siis mennä viemäritten kautta ja me päästä niinku tänne toiselle puolelle tätä kaupunkia, koska se on laittanut tommoset suojakentät tuo Beeger, se taisi olla Beeger joo, joka on laittanut, että ei itse päästä tonne sisään. Wow. Abo, meinas osu, meinas olet pistessä, aika niin meillä on skorppi heti oonit. Ja täältä me päästään viemäreihin. Medalhedejä tulee. Nää on tehnyt silleen, kun Jack 2, kun meni näitä hissejä pitkin, niin sä vaan menit siihen ja sitten meni alas, mutta ne on tehnyt erillisen animaation tähän, että sä niinku ite kävelet tohon hissiin. Nice. Ja lisää tulee. Onko ne vieläkin mun perässä? No siellä ne vielä yrittää. Ai, ei saa ampua. Onko vielä lisää? Ei näköjään. Onneksi. Toivottavasti. Please. Mihin kohtaan siihen kaupunkiin me päästään sitten, kun me mennään täältä miemärästä pois? Miksi mä käytän tätä, kun mä olisin voinut käyttämään tätä asetta? Ja tästä... Väärä suunta, se on täällä päin. Täällä on kunnon krokotiileja. My head hurts, troffu saatu. Oikee, paljonko mulla tässä on noita? Mä en tiedä. Siitä mä saan mukavasti herkkiä, oliko tällä puolella mitään laatikoita ei ollut, elikkä ylöspäin. Jotain räjähteitä. Excuse me, what? Räjähteitä oikeesti. Tuulettimet pois. Koska ne ei oo mukavia ne tuulettimet tässä. On kyllä isot viemärit täällä Haven Cityssä. Pakko myöntää. Yikes, oh. Yeah, noin. Nyt lähtee. Kaikki vaan. Kaikki tänne. Ottakaa siitä. Noin. Ja tuo automaattisesti sitten aukee, kun me poitetaan nuo viholliset. Kuinka ironista. Sitten vaan varata, että mennä tuohon pyörteeseen, sillä sitten me ollaan kuolleet. Täältä ylös tätä virtausa pitkin vaan. Aha, Jaana tekee sähköiskuja, okei. Mä en tiedä tuota. Kun mä oon aina ampunut ne, niin mä en oo yrittänyt sillä, että mä löisin niitä, mutta ei näköjään. On hyvä juttu lyödä niitä, mikä ei. Mä kuulin
Medahedin jalokiven. Tuolla, osuinko mä muka tänne astua? No, ne on kimpoilijat panokset, niin en kyllä oota muuta. Tapa tää paljon hittiä. Oho. Uppista keikka. Onko täällä vielä? Vai en tapannut kaikki? Noi. Multa loppuu ihan just tästä panoksikin, joka on huono juttu. Ei kun antakaa keltaisia panoksia, ei mitään helttiä nyt. Minä en tarvitse helttiä, olen niin hardcore gamer, että minä en tarvitse. Sinisiä ammuksi. Tätähän mä just toivoinkin. Oh, come on. Ne katos ne jalokivet Ripperiin. Noin. Päästäkö me tästä ylös sitten vaan pois viimäristä? Ei kun tää vielä jatkuu. Ai. Minne tuo vie? Pääsisikö tohon testissä tänään? Ei ihan, mun pitää lisää vaatia, please. Se jatkuu tästä. Elikkä siis, no ei mitenkään pitkältä. Aha. Tunne kun kantama ei riitä. Noin. Siellä on varmaan jotain orbeja tai sen. Senlaisia juttuja. Aha, mulla oli vaikka sitä level 2. No, vaja se. No niin, nyt se vaihtuu. Sinä met sinne. Thank you. And come again. Katohan, täällähän. Jee, yeah. Tuntuu aina niin mukavalta tuo. Nyt minä otan nämä. Wow, wow, wow. Don't you guys dare. Menkää alas, mä minä välitän. Miks nää kuolee? Kuoleeko ne veteen? Niiden heikko kohta, kun on vesi. Okei, okay, noin. Missä? Mihin se meni? Se katos. Mitä? Miten se tonne asti lensi? Näähän osaa hyppiä nämä. No, nytkö se osi? Okei. Okay. Nää on hyvin outoja nämä. Hyppyät minne sattuu. Jos mä... No en mä ehkä testaa, että mitä siellä on, koska no, en mä halua taas mennä tuota samaa kohtaa uudestaan ja uudestaan. Että mennään vaan tästä. Siellä on varmaan jotain salaisuuksia. Äkkiä, pois pois. Aukee, aukee. Kiitos. Ja... Okei. Okay. Jee, me päästiin nyt tänne. Aa, me ei oltaiskaan päästy niinku tuo... Tästä, koska tää paikka on vähän niinku... Rikki vähän. Koska tää rösäätti kaikki vähän. Tän on niinku sinisiä Crimson Guardia. Ennen oli punaisia, sitten keltaisia, nyt on sinisiä. Ja siellä on vanha kunnon Daxterin. Koska tää on nyt Daxterin pari. Tää oli ennen Crewn pari, mutta tää on nyt Daxterin, koska Crew on dead. We've lost three battles this week. Hmm. Ah, takaisin täällä Haven Cityssä taas sen. Me voitais äkki ottaa nää panokset tästä.
Noin, mutta me jätetään ensi kertaa se. Kiitos todella paljon, että katsotaan Jack 3. Jättäkää tykkää, jos pidit videosta. Ja tilatkaa kanava, jos kiinnostaa monipuolisesti pelaut ja kaikenlaiset läpipelun tähtäjä kanava tulee. Laittakaa myös ilmoituskello päälle sitä ilmoituksesta videosta ja käykää tuolta alalta meikä Instagramin ja Twitterin linkit tuolta kuvauksesta alalta. Ja niin edelleen, meikälään oli Temetsu kuten aina ja nähdään ensi kerran, kun jatketaan Jack 3 läpipeluuta. Ei muuta, se on mun puolesta sitten vaan, että moi moi.